Hei, mie olen Anna-Kaisa Räisänen ja mie tehen työtä Kvänin instituutissa Porsangissa. Nyt mie muistelen teille Kvänin kielipesäprojektista. Kvänin kieli on meidän kielen sisarkieli. Sillä on 3 päädialektia, mitkä on syntyneet ja eläneet omilla aloilla Pohjois-Norjassa omas vuonnosta varenkiin. Nyt tääpänä kieli on heikossa tilassa. Tyhä muutampi nuorempi ihminen saattaa kvääniä. Net, ketkä puhuthan sitä huilaavasti, net on vanhemman puolen ihmiset. Kväänin kieltä ei pietä enää kotona kuin muutamassa perheessä, ja sen tähden kieli ei enää siirry luonnollista väylää tulleiville sukupolville. Se ei kasu enää ylös kuin muutampi lapsi, kuka on kaksikielinen. Kvänin kielen tila ei ole sen parempi kodin ulkopuolella muualla samfunnissä. Itse asiassa se on vielä värrempi. Siihen häyt toesti hakkeet ne paikat, häyt tunteet ihmiset ja ne tapahtumat, missä kielen pietään. Se on hirmu vaikea löytää ne sosiaaliset tilat, missä kieli on vielä piossa. Kvänin kieltä puhutaan ja kirjoitetaan tyhä kväänimedioissa ja niissäkin vain pikkusen. Niin pikkusen, että tionankar lukkija ja kuulija saa tyhä pikkusen kvääniä joka päivä. Koti on luonnollisesti se tärkein areena, missä kielet opitaan. Jos vanhemmat ei saata kieltä, eikä sitä ole mahdollista pitää samfunnissa useilla aloilla, niin se kieli hävii. Kun kieli tulee tämmöiseen tilaan, niin sitten me saatamme sanoa, että se kieli on uhattu kieli. Mitä sitä sitten saattaa tehdä? Se häyttyy löytää motivaatiota, resurssia ja intressiä, että antaa voimaa ihmisille kääntämään kielen tilan revitaliseeringin suuntaan. Silloin tarvitaan projektia, mikä tuo ihmisille mahdollisuuden, että kielen pietään taas erilaisilla sosiaalisilla areenoilla. Se tarvitaan miljööt, missä ihmiset autetaan toinen toista ja annetaan apua toinen toiselle kielen elästyttämisessä. Kainuun instituutti, Kvänin kielen ja kulttuurin instituutti yhdessä Norjan Kvääniliiton kanssa alettiin kielipesäprojektin vuonna 2014. Siihen projektiin otettiin mallia erilaisista kielipesistä, Inarista, Uudesta-Seelannista, Havaijilta, Amerikasta ja monesta muusta paikkaa maailmalta. Maorit het alettiin hän kielipesän tee Kohangareon vuonna 1982 Uudessa-Seelannissa. Kun maorilapset, ketkä oltiin engelskankieliset, alettiin kielipesän eli minoriteettikielisen lastentarhan, niin siellä raavhaat puhuttiin heille tyhää maorin kieltä koko päivän ja kaikissa tilanteissa. Lapset ei osanneet sanoa sitä kieltä, mutta pikkuhiljaa het pärjättiin eikä mennyt kauan, kun het jo praatattiin 2 kielellä. Tämmöisiä projekteja on sitten ollut maailmassa monessa paikkaa, esimerkiksi Havaijilla ja Inarissa. Näistä hyvin menestyneistä projekteista lähti Kvänin instituutti hakemaan mallia ja reseptiä Kvänin kielipesään. Sen parhaan mahdollisen Kvänin kielipesän reseptinä olisi ollut 3-12 lasta, 1 iso huone, missä on sijaa sisällä ja ulkona haakissa, 2 eli enemmän raavasta, ketkä puhutaan huilaavaa kvänin kieltä, 4 eli enemmän kväninkielistä vanhemman puolen ihmistä, lasten kirjoja ja musiikkia kvänin kielellä, kvänin kieltä ja identiteettiä puurtoavaa aktiviteettia. Ja se olisi ollut 5 päivää viikossa ja 6-8 tiimaa niinä päivinä. Siellä
Kväänin kielipesässä olisi puhuttu tyhä kväänin kieltä kaikissa paikoissa, sisällä ja ulkona ja kaikkiin kanssa mukalla joven rannallakin, ruoka-aikana, vaatittamisessa, hyysikässä, silloin kun lapset tierataan ja kun he itketään ja nauretaan. Tämä resepti antaisi mahdollisuuden lapsille tulla funktionaalisesti kaksikielisiksi. Kväänin instituutin meininkinä oli kuorata tätä reseptiä ja se alkoi laittamaan kielipessää hakemalla paikallisia tarpeita. Tärkeää tässä reseptissä oli se, että raavhaat olisi pitäneet tyhä kväänin kieltä koko päivän ja kaikissa paikoissa. Niin että lapset olisi kuulleet tyhää kvääniä, kun he on lastentarhassa. Se kuitenkin kävi niin, että instituutti ei löytänyt nokkotarpeita. Ei se ollut nokko lastentarhan opettajia, ketkä saatettiin kväänin kieltä. Ei oppimateriaalia, ei lastenkirjoja, eikä lasten musiikkia. Eikä instituuttikaan saanut rahaa nokko tälle projektille, että olisi saattanut alkaa semmoisen pitkäkestoisen projektin, missä lapset saatetaan tulla tosisti kaksikielisiksi Kväänissä ja Norjassa. No, sitten Kväänin instituutin häyttyi alkaa justeeraamaan tätä reseptiä. Se oli niin moni, ketkä haluttiin tulla myötä Kväänin kielipesään. Ja sitten tässä on se justeerattu resepti. Meillä on ollut 3 norjankielistä lastentarhaa. Siellä on ollut myötä parisenkymmentä lasta. Sitten on ollut myötä Kväänin instituutti, 1 kvääninkielinen lastentarhaan opettaja ja 1 norjankielinen, mutta kvääniä taitava assistentti. Sitten meillä on ollut myötä 3 lastentarhan opettajaa, jotka on norjankielistä, mutta jotka haluttiin oppia kvääniä. 4 kvääninkielistä kieliämmiä ja 2 eli enämpi kvääninkielistä muuta vanhusta. Ja sitten on ollut kaikkien ne lapsiin vanhimmet, ketkä on intresseeranneet kvääniin. Me olemme tehnyt työtä yhtenä eli 2 päivänä viikossa ja niinä päivinä 2 tiimaa. Ja sitten meillä on ollut myös 5 päivää kuukaudessa kvääninkielen kurssia lastentarhaan opettajille. Tämä kielipesän resepti antoi lapsille kvääninkielen sannoi ja fraasi, mutta se ei ollut nokko, että lapsista olisi tullut yhtään millään lailla kaksikielisiä. Tämä puoli kielipesä on tietysti parempi kuin ei pesää olheen. Se antoi kuitenkin näille lapsille tilan, missä he opittiin pikkusen kväänin kieltä ja he opastuttiin sen kanssa. Tämä resepti antoi myös mahdollisuuden norjankielisille lastentarhan opettajille oppia lasten kanssa. Kun näin lapset ja raavhaat opittiin yhtä aikaa, niin se antoi ekstra motivaatiota kaikille. Tärkeää tässä reseptissä oli se, että laitettiin semmoisia kvääninkielisiä miljöitä, missä kvääninkieliset vanhemman puolen ihmiset, kieliämmit, oltiin myötä ja piettiin kieltä lasten ja raavhaitten kanssa. Kun instituutti oli alkanut tämän projektin Porsangissa, niin se intressi alkoi kasvamaan tätä kieltä kohtaan. Kun lapset opittiin kieltä, haluttiin myös raavhaat oppia. Tässä hyvässä ja terveessä ymmyräisessä liikkeessä autettiin kaikki toisia ja opittiin enemmän ja enemmän. Se oli muutampi vanhempi ja lastentarhan opettaja sitten, ketkä haluttiin, että perustetaan semmoisen kvääninkielisen lastentarhan joukon. Semmoisen joukon, mikä olisi kuorannut sitä alkuperäistä reseptiä. Ja niin sitten Marjapounun lastentarhas alkoi Kväänin lastentarhajoukon 1,5 vuotta sitten.
Samaan aikaan sitten Kvänin instituutti alkoi toisen projektin, missä se halusi antaa kielipesän tarpeille tilaa kasvut. Nyt on instituutti työtellyt 1,5 vuotta, että laittaa lasten tarhaalle oppimateriaalia ja lapsille kirjoja. Siinä samassa instituutti kanssa pelasi sisälle yhden lastenmusiikkialbumin Lasten lauluroikan kanssa. Näin instituutti antaa tilaa, että kielipesän muut tarpeet kanssa saatetaan kasvut. Kielipesäprojekti on ollut yhä yksi projekti, minkä kanssa Kvänin instituutti tekee työtä. Kvänin instituutilla on eesvastaus eistät kvänin kieltä ja sen pittoa Norjassa. Sen tehtävä on kans vie ethenkäsin kvänin kirjakieltä ja kirjallista kulttuuria. Onneksi instituutilla on hyvät työkaverit. Kvänin kielisentterit Varengissa, Vesisaaressa, Porsangissa, Lakselvissa, Lemmenjoessa, Naavuonossa ja Omasvuonossa. Instituutti tekee paljon yhteistyötä kans Haltin Kvänin kulttuurisentterin kanssa. Työtä on nokko ja se on hyvä, että meitä on useita toimijoita myötä.